No niin, tervetuloa Klimakossa 07 ja nyt jatketaan tätä Outlast 2. Ja viimeksi me, se mulla taas nuha, me seilattiin jonnekin tänne. Ainakin mun mielestä, joo, tossakin on. Oo, oh. Mitä ne pudotti? Sepä kiva. Täällä on vähän ruumiita. Vähän näitä palaneita. Ruumiita. Meneekö mä tänne vai tonne? Näköjään mä menen tänne. Jääks mä tähän rantaan vaan? Onks, jääks mä oikein? Ei. Mihin mä menen? Mä ihan pihalla. Meneekö mä... Tuolla mä palaan jotain. Nemeks kuvasta. Me varmaan mennään sitten tänne eteenpäin. Jos ei me nyt jäädä jumiin. Käänny! Mä aina saa soutaa. Mikä on kiva. Souda. Souda. Saving. Eikä nyt tapahtu jotain loistavaa. Tuolla on jotain heboja. Ne juoksee tuolla. Toivottavasti ne ei juokse mun luo. Juokses ne mun luo. Tää virta näyttää vähän kasvava. What? Mua kuulee jotain! Ootteks te mun takana? Okei, nyt tää virtaa menee aika... Onks se... Oh no! Nyt tulee se vesiputous! Kai. Vähän mennään lujaa. Sielläkin on hirtetty mies, kiva. Oh shit. Oh. Oh no. En mä halua olla veessä. Ah. Me päästiin rantaan. Kiva. Shit! Shit the raft! What, onks se rafti täällä? Mä menen veteen. En mä... Oh shit. Minne mä kulen? Mä hukun tänne. No. Okei, mä en halua mennä veteen, koska siellä on toi tyyppi venaamassa ja mä... Kuolin vahingossa. Sorry. Okei, elikkä... Mennään tonne... Tänne vaan. Kiivetäks me tästä? What? Mä kuulen jonkun! Mikä se on? Älä sanoo, että se on nainen. Where? Tuolta vaan kuuluu joku ääni. Se ei kuulosta kivalta. Minne mä voin mennä? Tänne? Yes. Ei. Hyvä. Ei tarvinnut mennä veteen. Vähän siinä kalaa. Tosi tuoreen näköistä. Motherfucking no. Jep. Motherfucking no. Joo. Mä kuulen jonkun semmosen hei, hei, hei. Ja mä en odota innolla. Saanko sun puhelin? Vai katsot sä snappeja? Se oli mainos. Häh? Se oli mainos. Miksi sä katot mainoksia? Mä pelaan.
Kiva. Onko se minä, joka tätä ääntä tekee? Vai onko se joku, jota mä en oikeesti haluaisi? Mä löysin jonkun jutu. Liian pitkään luettava. Älä please ole. Yeah boy. Voi mä en päässy ohi. On no. Mä en kyllä paljon puhu täällä, koska mä yritän vaan pysyä rauhallisena. Joo. Onks täällä jotain mitä mä voin tehdä? Vois mä kaataa tän puu? Voin! Vihdoin! Tyhmä peli. Yeah, voi! Nyt älä tipu, please. Please. Ei oo takana ketään. Love! Set us free! Toimiks se tyyppi? Ei vastausta. Nyt me ollaan täällä. Nyt täällä vaan. Voinko mä vaan mennä tälle? Tule. Lähetään takaisin souta. Kai... Mä kuulin taas... Saklis joku stalkkaama. Mennään ihan rauhassa virran mukana. Du. Ui, mä säkeen, kun tää on se toi seinä. Tai tää on kivi. Täällä on tosi vaikee mennä. Tai sit mä vaan osaan. Tässä on kivi. Täällä mitään. Nope, ei näe mitään. Soudetaan vaan. Me ollaan kohta siellä missä meidän pitää olla. Mä tein missä meidän pitää olla. Meidän pitää vaan soutaa. Tuolla on jotain. Hei, käännytkö? Please, käänny. Noni. Tänne kai siis. Mut mä yhtään tiedän, että... Oo! Oh! Noihan loikkii tuolla! Miksi mä saan loikkii noin hyvin? Ja siellä ei niitä vaan loikkii. Sun pitäis sinne nähdä, kun joku loikkaa kohta. Ja siellä taas loikkas. Siellä taas loikkas. Vasemmalla. Käänny. Äkkiä ne, kun ne loikkaa meidän niskaa. Siellä. Minne ne on menossa? Siinä on vaan. Onks tää laittu bileet, mihin mua ei kutsuttu? Taaskaan. Mä en vaan osaa kääntöä. Veitään tämmönen 360 no-scope ja nyt jatketaan matkaa. Mennään. Nää äänet, tai musiikit, tai nää äänet ei kyllä kuulosti kovin... Toinen saving. Oh shit. Vähän mä mennään lujaa. Too fast. Too furious. Oh god. Älkää tiputtako kiviä mun päälle. Please. No niin, te rikoitte mun lautan. Fuck you. Menkää pois. Ja nyt meillä on pienempi lautta. Ja. Mä näen tuolla silla. Tää on tosi kiva vaan soudilla täällä. Käänny! Let's go. Täällä on jotain pikkasen korkeita juttuja. No en tiiä. The father. Jaha, et oo kuukausi. No kiva.
Ja me ollaan taas... jumissa! Mä vihaan tätä lauttaa! Vois mä hypätä pois ja uija. Oikeesti! Hän alkaa ottaa päähän tää lautta. Heitetään taas U-käännös. Ainoa, miten mä pääsen irti näistä, että heität U-käännöksen. Ja sitten... noni. Ettäkö tää tyyppi opettele soutaa mies. Oh god! What? Mitä mä teen? Mene pois! Ui! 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 Ei kato taakse! Oo, oh, kieli! What? Älä sano, että me ollaan koulu uimaalta taas. Oh, tää koulu on ihan kaveri! Minä mä meen? Minä mä meen? Ui ylös. Ei voi uija ylös, me ollaan vaan pohjassa. Oh, Jesus Christ, it's Jason Bourne! Miksi sä ajat? Mitä sä haluat? Mene! Hyppä pois! Se katos. Katosko se? Motherfucker! Mä vihän täällä koulussa, kun tuo hyypiö tulee mun perään. Säkli Sami hyypiö. Meidän pitää varmaan mennä jokin tonne. Tossa on exit. Mielemmin mä sitä pystää. Ja tietenkin ne ei oo auki. Täällä varmaan... miksi ei tää voi olla päivää? Miesten vai naisten? Fuck it, mä menen naisten. No niin. Oo vittu! Sara. Saakeli. Mua pelottaa oikeesti. Mitä? Tuossa koputti tuohon oveen. Mä avasin äsken sen vessan oveen. Se koputti joku. Joo. No, fuck you. No, oletko vaan siellä lenka? No niin. Oi hellu jumala, niin vittu! Miesten vessa. Nyt se vitun Sami hyypiä tulee. Sami? Toi yks se hiuksia tuolla. Jesus. Tänne. Lukossa. Tänne. Kumpas? Ei sinne toiseen suuntaan. Mene pois! Menkää pois! Tää on mun koulu! Älä sano se joo. Oh Jesus! What the fuck? Minne mä menen? Sinne! Minne mä menen? Minne mä menen? Takaisin. Ei kuulu enää musiikkia. Tai mitä? What the fuck? Sinnekö? Joo. Se on lukossa! Takaisin sitten. Mä se ei yhtään toiseen huoneeseen. Oota. Oi Jeesus. Jammed. Se on hillotettu. Koulu on. No niin, täällä on joku tietokone varmaan. Tää mitä? Täällä on joku lappu. No, mä, mitä tässä voi lukea? No, en mä tiedä. Mä oon huono siinä pelissä. Mikä ei ristipuu. No, ristipuu. Mikä on ristipuu? Mä vaikka täällä ei mitään tärkeää. Katolinen koulu. Tääkin katolinen. Katolinen koulu. Ah, jees. Se on lukossa. Me tultiin tuolta. Täältä se yksi passion hedelmä tuli. Nice save. Passion hedelmä. Sami. Hyypiä. Fuck off.
Sulle se ovi. Oh no. Fuck. Mene auta mua mieluummin! Oh no. Minne mä meen? Missä se Sami on? It's raining blood. Sulle ovi. Mä haluun täältä koulusta pois. Mä kuulen jotain ääniä. Paras peli ikinä. Pelaisitko ite? Mä ollaan taas täällä. En mä haa mennä takaa. Kipe! Mä ollaan taas täällä. Vihdoin. Nyt se ei varmaan tuu perään se yksi tyyppi. Ja täällä sataa verta. Se on mukavaa. Varmaan mukava lomakohde. Sä nyt se, että nyt on loma fiilis. Joo, kun loma fiilis tulee tästä. Joo. Jos joku miettii, minkälaista on kuollut. Nyt on niin chillia, nyt on hyvä. Miel mä oon verien sateessa, kun siellä koulussa. Mä veikkaan, että tuolta me mennään varmaan tänne. Mitä me kuvataan? Varmaan tätä verisädettä siis. Mitä sä pu... Kolkata? Mä sain... Kolkatan ristin vei. Mä en muista mitään muuta ne teki. Damaskukselle tii. Tää joku puhuu ranskaa tai jotain. Sori, se ei se on ranska. Joku kuiskii. Joku tivikko tyttö. Ja sen on mä tällä kertaa. Rip. Mitä me täällä tehdään? Oo! Joku sulki oveen meille! Kiitos. Tänne? Mä kuulen joku käveli. Mitä sä säikään? Se oli pää! Tuohon toi läpi vetä, nyt on paiskuttu. Et kuiski siellä, sä jumpscareat mut! Miksi miksi mun piti tulla tänne kaivoksi? Ai niin, mun vaimo piti pelastaa. Lyökö vetä, oot sä jo kuollu? Oh no. Oh no. Mikä se ääni? Miks sä olet oh god? Älä sano, että se nainen on täällä. Mä en... Vierailija! Kiva, tuo on mun kaveri! Sieltä tulee sävy. Nää äänet vaan yltyy. Mitä mä teen? I'm dying. Help me. Ovi. Yes. Mä en tykkää tästä. Mä tuun päivänä luola, vittu! We tried to get her back before the enemy cracks her womb. But they... Wait, Lynn? Have you seen her? They killed us. The lucky ones they killed. Onnekkaat! Get out! We have to leave! Kaveri, yes! We have to go! Ei tarvii säikyttää niin paljon! Se on... tyyppi, venaa. Mun jala, älkää, mä oon loistava tanssija. Ei. Ei. Kauan mä oon pelannut tätä. 2 minuuttia. Joo, ehkä mä lopetan tätä tähän. Mä yhteen tiedä, että onko tässä nyt tarpeeksi matkaa ainakin näette jutun ja laitan jalan. Joo. Mutta jos tykkäsit, niin tykätkää, tilatkaa kanavansa tähän lisää. Mä oon Kossu 007. Moro, loppurejäys.